Hei koko laiva yleisö. Nyt hassua takin täydeltä. Lähdetäänpä ääni maailmoihin. Miten se spede puhukaa? Spede. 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 Ja miten se Lenit Airisto puhukaan? No joo, että tosiaankin, niin minähän haluaisin, että kaikilla olisi sitten semmoset tennissukat, että näin poispäin. Joo, ja sitten on meillä tietysti tämäkin tyyppi, joka puhuu tällä tavalla näin, että minä olen liikenneradion tyyppi ja mä olen jäänyt vähän tänne radion putkistoon, että mä en oikein pysty lähteä tästä putkistosta näin pois.